ja veikkausliigaottelu KuPS FC Honka 01 ja haastateltavana täällä Hongan kärkimies Otso Koskinen ja päävalmentaja Vesa Vasara lähdetään purkamaan Otso Koskisesta. Millainen ottelu yleiskuva oli tänään? Tosainen jalkapalloottelu, kaksi hyvää jalkapallojoukkuetta. Molemmat hyviä pallohallinnassa. Hyvä jalkapalloottelu. Missä te olitte hyviä tänään? Mun mielestä me prässättiin tosi hyvin koko pelin aikana. Ja saatiin prässiä avattua myös. Miten sinä on vastaiskut? Niitä saatiin suhteellisen paljon. Ehkä vikot syötöt sitten ei vähän uupumaan, mutta päästiin kuitenkin tarpeeksi maalipaikalle. No mites ansaittu sinun mielestä tämä teidän voitto oli? Mun mielestä, kuten sanoin, tasainen ottelu oli ansaittu. Eli mun mielestä oikea lopputulos. Joo, teillä oli aika paljon niitä maalipaikkoja. Sä lopulta teit niistä sitten. Varmaan taisi olla sinun veikkausliigahistorian nopein maali, taisi olla viides maali. Nopein maali, kerrotko siitä sinun maalista? Ei siinä hirveän ehtinyt miettiä, katoa kun Voitlaina saa laitaa pallo linjan välitön liikkeen ja siis se kunnon pallo. Tämmöisiä maaleja on kyllä viime vuonnakin nähty, oliko tämä niin, niin sanottu harjoiteltu kuvia? No totta kai näitä harjoitellaan koko ajan. Hyökkään homma mennä sinne. Mites kohta tein Vesalle saman kysymyksen, niin montako maalipaikkaa Honka tarvitsee yhteen maaliin? Toivottavasti mahdollisimman vähän. No tänään riitti yksi voitto. Hyvä jatkoa, Otso, sinulle. Kiitos. Niin, Vesa Vasara, lähdetäänpä me purkamaan tätä ottelua ja katsotaan teidän kokoonpano, niin kaksi miestähän sieltä puhutti käreistä viime vuoteen verrattuna. Ja tuosta maalin teosta varmaan, niin samaan kysymyksen teille, että montako paikkaa Honka tarvitsee maaliin? No joo, totta kai ei ole lähtenyt helposti se osa-alue, että tulee, ei ole tullut mitään onnenkantamoista tai muutakaan. Ja ollaan luotu suht hyvin paikkoja kumminkin ja tänään vielä vähän enemmän onneksi. Se on se tavoitekin, että saataisiin vielä lisää uhkaa linjan taakse. Ja, mutta se ei auta muu luoda vaan enemmän silloin, jos ei mene helposti. No tuohon jatkokysymys, kuka tekee harjoituksessa eniten maaleja nykyisessä joukkueessa? Valmentaja pitäisi tietää. En mä osaa sanoa, kuka me tekee eniten, mutta toivottavasti noin hyökkäjät tekisi enemmän. Ja. Mutta sinänsä mulle ihan sama, kuka ne tekee, mutta vois tuossa nyt muutaman aikaisemmaskin paikassa tehdä. Mutta sen takia Pudiksessa on tuollainen, kutsutaan sanoa, golden zone tuossa maali edessä. Aika lähelle kannattaa mennä, missä tehdään eniten maaleja, kun sieltä onnistutaan se. Minkälainen ottelu yleiskuva, kaksi pallonhallintajoukkuetta vastakkain, mutta minkälainen sulla valmentajana jää yleiskuva ottelusta? On totta kai erilaisia haasteita pelin sisällä puolustaa KuPSin muotoa, siinä on omia juttuja. Selvittiin niistä tarpeeksi hyvin, mutta ja sitten hyökätessä niin mun mielestä löydettiin sitä identiteettiä sieltä taas, että päästiin aika paljon linjan taakse ja oltiin vaarallisia tarpeeksi usein ja varsinkin kun ottaa huomioon, että oltiin kumminkin KuPSiin vastaan vieressä, niin luotiin tosi paljon maalipaikkoja siihen näin ja olen tosi tyytyväinen ja mun mielestä ihan ansaittu voitto. Vastaavasti KuPSilla oli aika vähän maalipaikkoja, oliko se teidän hyvyyttä? Niin, varmaan näinkin. Ja kyllä me puolustettiin suhteellaan, miten sanoisi, kovalla itseluottamuksella omaa boksia. Et ei ryntäyty tai tehty mitään. Et silloin kun pitää blokkaa vetoa, niin silloin blokataan aika ryntäällä pois. Mutta kyllä siinä KuPSillakin ihan tarpeeksi aiheita tietenkin oli, mutta tänään pystyttiin puolustamaan ne hyvin pois. Ja tietenkin Rudakon toinen peli putkeen nolla, niin oli hyvä suoritus. Täytyy puuttua nyt tuohon Lauri Laine, Otso Koskinen, tuonne 17, tuonne 20. Mitä heidän pelistä tänään kommentoi? Katsomo näytti ihan kivalta. Joo, Laine ensin, niin totta kai tekee tässä pikkuhiljaa tuloa. Tosi nuori tulee etupellos niin sanotusti meidän akatemiasta. Ja niin kuin nähtiin tänään, niin on hyvä poika ja löytänyt jostain itseluottamuksen kanssa aika ylös ja kyllä pitää siitä pitää kiinni ja joka päivä kehittyy. Niin voi tulla hyvä pelimies vielä ja ihan mun mielestä tänään oli meille yksi
yksi isoimmista uhkista ja noin yksi. Miten Otso? No, Otso on tietenkin tässä muutaman vuoden merkastellut ja nyt, on, nyt kun alkoi myytiin, niin kokeiltu tuossa 9 paikalla ylhäällä hyökkäin, että on pelannut enemmän tuossa keskikentällä. Ja ei ole se läpimurto vähän odottaa itsensä ja toivottavasti nyt tällä pelipaikalla saadaan siitä aikaiseksi. Hongalla on aika tuttu kasvoja joukkue, ja siellä nyt Ortiz, Plesio, mielenkiintoisia tyyppejä, milloin he saa vielä enemmän peliaikaa. Joo, totta kai kilpailu haluttaisiin mahdollisimman kovaksi ja sitten tulee aina kysymykseen se, että tällä hetkellä se yhteistyö näiden pelaajien kanssa on vahvempi, mutta ei se ole hirveän kaukana, että siellä myös he aloittaa pelejä ja saa iso rooli. Molemmat on tietenkin lankana. Niin, teillä nyt 3 vierasottelun putki, miten näihin suhtaudut? Niin, pelattiinhan me kotona tuo viimeinen vaikkakin Vantaalla. Mutta me jatketaan reissaamista. Meillä on nyt 2 edessä vielä näistä ekasta. Meillä mä nyt muistan väärin, mutta mun mielestä meillä on vielä 2 Haka ja VPS vieras tähän perään. Me kenttäolosuhteiden takia niin mennään tähän huhtikuun pääasiassa vieraissa ja on meille tietenkin tosi haasteellinen HJK, SJK, HIMAS, HUPS vieraissa. Ja sitten mennään Haka vieraissa, joka oli kumminkin viime vuonna kanssa. Muutama 1-2 pistettä meidän perässä varmaan. Niin ei se paljon kovemmaksi siitä meidän, mutta olisi siitäkin nähden tosi tärkeää, että me saadaan ensinnäkin maalipili auki ja sitten saadaan tulos pistetili oikein kunnolla auki ja ollaan hyvin tässä taistelussa mukana, mutta ei se auta, kun lähtee palautumaan ja kohti uutta. No niin, kohti uutta. Kiitos, Vesa. No niin, Pasi Tuutti, päävalmentaja, KuPS Honka 01. Ja minkälainen merisilitys meillä nyt on tässä luvassa? No ei, tässä on merisilityksiä. Kulostaa ollut kertoa aina tässä kilpailuhelussa, että kumpi oli parempi joukko. Ei tässä ole merisilityksiä ollenkaan. No, mennään tuohon pelisuunnitelmaan. Päästiinkö linjan taakse, oliko välimatkat kunnossa? Lähdetään siitä liikkeelle pätkimään. No oikeastaan kaikki pelisuunnitelmat ja kaikki harjoittelu ja kaikki mitä ne on tuossa tehty, niin voidaan käytännössä unohtaa, jos tuo perusjuttu ei ole kunnossa. Että jos se niin kuin ihmiset huutaa, että näyttää siltä, että ne ei halua ja ei tahdo ja me ei pystytä niin kuin näyttää sitä sisäistä paloa, niin sitten kaikki ne muut menettää merkityksensä. Että jos ei merkkaa meille, ketkä tuolla ollaan tuossa päivittäin tuossa tekemisessä noita hommia, niin sitten se näyttää vähän siltä, että pelisuunnitelmalla ei ole oikein merkitys. No, mistä se johtuu, että nyt ei ole paloa alussa? No, sitä tuossa nyt varmasti selvitellään, että tietysti jokainen, mä aloitan siitä, että menen tuohon kotiin ja katselen peiliin, että onko mä tehnyt kaikkeni, ja sitten huomenna pojat tulee ja kertoo, että mitä ne haluaa tehdä, että kotitehtäviä on annettu tälle ikälle. Niin tuntuu, että siellä on niinku semmoisia yksittäisiä asioita kunnossa, mutta se kokonaisuus vähän niinku klikkaa, että miten ne palat nyt saada sitten yhteen. Onko se joku yksinkertainen juttu vai pähkäilitkö nyt illalla tätä? No varmasti pähkäinen ja huomenna ja ylihuomenna ja lauantaina ja sunnuntaina sit pitää taas varustautua siihen uuteen, mutta se, että kaikki se, niin kuin sanoin, niin menettää merkitys, jos se sisäinen palo ei roihu niin, että se näkyy jokaiselle. Että sitten jos häviää, niin kuin jokaiselle joukkueelle tulee joskus joukkue, joka on parempi yksinkertaisesti, niin häviää sille, niin se ei tunnu yhtään niin pahalta, mutta jos tuntuu siltä, kenestäkään tässä stadionilla, että joku ei vaan kaikkea peliin, niin se tuntuu tosi pahalta. No antaako kaikki harjoituksessa sitten, mitä pitää? No joo, kyllä me ollaan siihenkin tietysti, se oli vähän väliä tuossa, ja siihenkin oli jo kiinnitetty jo kuukauden verran huomioon, että ollaan lisätty kilpailullisuutta ja tunnetta niin kuin kaiken kaikkiaan. Meillä tuntuu, että se voittaminen siellä harjoituksissa on kyllä hyvällä tasolla, mutta sitten kun se katoaa vähän, päästään kilvoittelemaan toisiaan. No, Vesalle teen samaan kysymyksen. Kuka teillä tekee harjoituksessa maalit? Kuka se on se maalitukki? Vesa ei osannut vastata homman. No meilläkin jakautuu se aika tasaisesti, mutta siinä on monta, jotka tekee. Kärkipelät käytännössä kaikki tekee maaleja. Sitten siellä tulee niitä keskikenttäpelaajia. Popo tekee paljon ja Johan tekee paljon. Ja harmi ennen se Johan tippu tästä. Olisi ollut aika tarpeellinen. Mikä sale tuli ettei? No Johanalle vaikea sanoa mikä tuli, mutta jonkunlainen vatsatauti tai pöpö lämmittelemään piti lähteä ja sitten kaikki tuli ulos.
No, mennään tuohon sairastupatilanteeseen, että se kiinnostaa. Onko sulla siitä jotakin kerrottavaa? Ketä sieltä olisi tulossa? No, sunnuntaina pitäisi olla kaikkien pelikunnossa toivottavasti, jos ei nyt satu kolmen päivän aikaa mitään. Että tietysti tämän päivän illan koulut, en usko, että niitä ihan hirveästi on, mutta kaikki pitäisi olla käytössä sunnuntaina. Ilmeisesti kokoonpano muutoksia. No siinä on vähän aikaista sanoa, mutta katsotaan sitä sunnuntaina. No otetaanko se voitto nyt sunnuntaina? Millä? Miten se saa nyt tässä? No niin kuin sanoin, niin pojille tässä kopissa, kun annoin palautetta, niin annoin myös kotitehtäviä. Että huomenna kun me tänne tullaan, niin mä en halua olla sellaista pelaajien kanssa tekemisessä, jolla ei ole mielipidettä siitä, mitä meidän pitäisi tehdä. Jokaisella pitää olla huomenna mielipide, kun ne tulee tuohon koppiin ja kertoo, että mitä me tehdään. No niin, sitä odotellessa toivotan sieltä hyviä vastauksia ja sunnuntaina tapaan. Kiitos Pasi. Hyvä, kiitoksia.